ravipäivästä. Kun sä meet sinne keskiviikon vermon raveihin, niin miten sitä valmistellaan, sitä hevosen sevosta siihen starttiin sinä ravipäivänä? Et onko kaikki niin kuin ennenkin vai onko esimerkiksi syöttämisessä ja juottamisessa jotain muutosta normaaleihin muihin päiviin verrattuna? Samalla voisit kertoa sitten, miten sä haluat, että se hevonen lämmitetään, jos et itse lämmitä sitä, ja onko jotain eroa siinä, että millä matkalla se kilpailee se hevonen, jos on aikuisista hevosista kysymys, autolähtö, volttilähtö, niin edelleen. Mutta kerro siitä päivän rutiinista koskien myöskin syöttöä. No starttihevoset, puhutaan vaikka keskiviikon vervon raveista, niin tietenkin niitä ei valjasteta ennen kuin vermossa, mutta kun ne ulkoilee aamulla, ne on tarhassa. Aamun ruokitaan täysin normaalia, mutta kyllä se päiväruokinta, kun meillä ruokitaan 3 kertaa päivässä, aamulla, päivällä ja sitten illalla, niin se päiväruokinta jätetään sitten väkirehumäärä puoleen, niin ehkä pikkusen vähemmän heinää, että ne ei ole niin täysinäisiä, että ei tarvitse noita halareita niin paljon pestä koko ajan, että monet sitten vähän stressaa sitä, mutta aika lämmitys on simppeli, että noin tunti ennen lähtöä, 40 minuuttia tunti ennen lähtöä suoritetaan toinen lämmitys, yleensä 2 lämmitystä, joko siellä vermossa, siellä tarhojen ympärillä, yleensä 3 kierrosta hölkkää, puolen reipästä hölkkää väärinpäin, sitten seuraavan lähdön jälkeen niin ajetaan se 2000 metriä kilpailusuuntaan ja 3-5 kilometriä vauhtia. Ja en mä tiedä, ennen vanhaan tuli päräytettiin se viimeinen puolikas kovaa, mutta en mä nykyään sitäkään tee. En saa se viimeisen 200 metriä ehkä mennä sitten 20 jotain tämmöistä. Ja tietysti jos on vaihtanut balanssia ja jotain muuta kuin varsa, ensimmäisiä kertoa, silloin mä ajan kyllä ehkä vähän se viimeisen kaarteen reippaan. Mä katsoin, mitä se ravaa sen kaarteen läpi, että se on varmaan tuntunut ja kaikki tuntuu hyvältä. Sinne ehtisi tehdä vielä balanssin muutoksia, jos on tarve, mutta kyllä ne tärkeimmät asiat tehdään jo paljon ennen sen starttipäivää. Mikä se mieluinen balanssi on? No mieluinen balanssi tietenkin, kun itse kengittää, että olisi oikein paksu rautakenkä, joka pysyy siinä jalassa 6 viikkoa, niin ei tarvitsisi paljon katsella sinne päin, mutta valitettavasti sitä joutuu. Meillä on melkein joka hevosella on työkengät ja kilpakengät. Eli kotona niillä on joku paksu, leveä rautakenkä takana. Edessä niillä on sitten joku, aika paljon vaan käytetään kyllä monilla ihan puolipyöreitä, kevyttä rautakenkää tai flappia. Ja starttiin sitten vaihdetaan. Mä ajan kyllä mielellä ajan kengillä, jos se on mahdollista. Et ne, mitkä selkeästi hyötyy kengättömyydestä, niin silloin ajetaan ilman kenkiä. Mutta mielellä mä ajan alumiinilla tai sitten aika moni juoksee meidän ihan ultrakevyellä alumiinilla, joka tuskin painaa mitään, mutta se suojaa kavioa vähän ja kestää ehkä 1 kenkä maksimissaan 3 starttia, ehkä 2 starttia ajaa. Mutta meillä on muutamia hevosia, menee ilman kenkiä, mutta mielellä ajaisin kengillä, jos on mahdollista, mutta kyllä monia se kenkittämys kyllä hyödyttää ihan niin kuin, että ne lyö vähemmän ja pikkusen saa enemmän vauhtia, että pitää se vaan se optimin balanssi saada siihen starttiin sitten, mikä se onkin, mutta mielelläni ajaisin kyllä kengillä. No, mä käytän aika paljon Kerkhardin rautakenkää, kevyt. Siinä on aika hyvä ura, se puree hyvin. Tai sitten mä käytän, Jonesi menee, aika monet menee sillä Tverin alumiilla, missä on se kärkipala siinä kärjellä, että saa hyvän pidon krepin sitten. Jotkut menee ilman takakenkiä, mutta aika vähemmän ilman takakenkiä. Ne kuluu tosi helposti, ne kaviot takaa joutuu sillä, kun se on se moottori, se kuluttaa paljon enemmän yleensä takaa kuin edestä hevonen. Meillä on karkeita pintoja ainakin vermossa niin paljon, että kyllä mä kengät, takakengät harvoin otan pois. Oletko huomannut, että jos ne on kengättä, että ne enemmän astuisi läpi, että vuohistaave menisi rikki tai se kukon kannus sieltä puhkeisi? Onko sulla sellaisia hevosia, jotka puhkaisee sieltä, että joudut suojaamaan? Niitä on muutama hevonen kyllä, että niitä on onneksi nykyään vähän parempia suojia, jotka suojaa sen alueen aika hyvin. Mutta niin kuin sanoit, mä en ehkä niille hevosille en ole kyllä ajanut ilman kenkiä, että mä en osaa vastata tuohon kysymykseen. Pääsääntö varmaan, mitä mä sanoisin, ilman takakenkiä, ne on villiämpää. Ei ole monta hevosta, kun menee ilman kaikkia kenkiä, mutta ilman etukenkiä me kyllä ajetaan aika paljon. Että kyllä se mun mielestä on monelle hevosille. Jones on mennyt tämän vuoden kaikki startit ilman etukenkiä. Ja silloin se vaatii tietenkin, että hevosilla on hyvät kaviot. Silloin isot hyvät vitosen kaviot, että niillä kestää kyllä päästellä hyvin. Että monta hevosta on semmoista, niille kaviot on niin pienet huonot kaviot, niillä ei vaan voi turvallisesti ajaa ilman kenkiä. Silloin on vaan pantava sitten jotain mahdollisimman kevyttä. Niin kuin Bean Cocktail menee pienet kaviot hevosella, se menee niillä ultrakevyillä varmaan painaa 5 grammaa ne kengät tai mitä. Niissä ei ole mitään välipohjia koskaan. Ei mitään, mä en välipohjia oikein käytä. No treenissä, kun ei ajata kovia nopeuksia, niin mä käytän sitä aika usein Mustard Forcen sitä urakenkää takana sitä leveämpää.
se on hyvä kenkä ja kestää käyttöä. Ja mä haluaisin sillä tavalla säästää kavio, että niillä on hyvä tukeva leveä kenkä siellä takana ja edes sitten joku rautakenkä. Mutta en mä hirveän, koska kuitenkin treeneissä joutuu ajaa ja kolhi itseään, niin sitten se menee kevyellä rautakengällä. Ja niin kuin mä varmaan palataan siihen, mutta ihan ylivoimainen kenkä ranskaa, mä käytän siihen melkein kaikenlaista flappikenkää, eli kärkipalakenkää. Pysyy hyvin jalassa niissä mutaisissa tarhoissa, ei lähde millään irti ja suojaa hyvin ja erittäin hyvä treenikenkä. Mä käytän aika monaa sitä kenkää, loistava kenkä. Flappikenkää joku on käyttänyt startissakin ja käytetään edelleenkin jonkun verran, mutta mä veikkaan, että sä et käytä startissa sitä. Onko muistettu, että olisi kellään käytetty? Kyllä, mä käytin, mulla semmoinen hekonen kuin Sako aikoinaan ja sillä oli pitkä kavio ja flappikenkä, se oli ja sillä se meni hyvin. Ja Alien Lady oli hevonen, joka juoksi koko uransa flappikengällä. Mä kerran yritin heittää sen tavallisen rautakengän ja vähän keventää balanssia, että ei siitä vaan tullut mitään. Ja kun se toimi flappilla hyvin, niin se juoksi koko uransa ja kaikki rahansa flappikengällä jokaisen starttiinsa. Se vaan pitää paras kenkä, mikä se onkaan sitten, ja tyytyy siihen. Ja niin kuin mä sanoin, että jos saisi päättää, olisi kiva semmoinen puolen kilon leka siellä jalassa, jos se ravaisi hyvin ja voittaisi, niin ei tarvitsisi usein kengitellä, mutta se ei taida oikein onnistua enää. Semmoinen kimmosa hyvä, ei se hirveän pehmeä. Nyt meillä on kyllä metsässä, meillä on Sipossa aika hyvä kivat metsälenkit, siinä nähtiin uutta pintaa. Mutta kyllä mä haluan, että se on turvallinen, se pitää olla joustava. En mä hirveän paljon, nehän ajaa paljon Ruotsissa niin kuin pehmeässä hiekassa paljon, mutta meille se ehkä ei ole mahdollista, että turvallinen rata, sanotaan näin, että siinä on niin kuin hyvä kimmosuus, ei ole liian kova. Ja kyllä hyvä ponnistusalusta, kyllä sekin on hyvä, varsinkin varsoille. Että meillä on niin paljon varsoja, mä en niin kuin näe mitenkään mielekkääksi niin kuin nuoria hevosia panna johonkin syvään hiekkaan rämpimään. Mä jotenkin tuntuu, että se ei niin kuin tunnu niin kuin loogiselta, että mä ehkä nämä vanhemmat kilpahevosta voisi siitä sitten hyötyä enemmänkin. Mutta se on semmoinen valmennusfilosofinen näkemys, ja mikä sitten, niin kuin, nämä on aina semmoisia, että mikä sitten se olisi loppuhyöty. Onko se hevosen hyvyyttä vai valmius alusta hyvyyttä vai muuta, mutta tärkeää, että se on turvallinen hevosen treenata, että siitä ei aiheutu niin kuin mitään riskiä sen vammautumiseen, mutta se on se tärkein. Mä oon jostain kuullut, että Åke Svanstedt olisi siirtymässä kovalle maalle takaisin sieltä pehmeästä hiekasta, ainakin varsoilla. Ootko kuullut siitä, että olisi? Mä en ole kyllä sitä kuullut. Mä oon kyllä kuullut, että silloin kun se oli Ruotsissa ja Aksevallassa, siellä oli aika syvä baana, missä veti sillä 40 hevosen ryhmissä niitä treeniä veti, että mä oon aina niin kuin pyrkinyt kaikessa tosi suoraviivaisuuteen, yksinkertaisuuteen, ei mitään tämmöisiä virityksiä, vaan mä oon aina niin kuin sanonut, että mä luotan jalostukseen ja maalaisjärkeen ja tuommoiseen kohtuulliseen treenaamiseen, koska se hevonen kun on hyvä, niin pidät sen terveenä, ruokit hyvin, niin kyllä se jostain vaiheessa näyttää se hyvyytensä. Että niin kuin mä sanoin, että sitä on vaikea niin kuin tehdä paremmaksi sitä hevosta, mitä se on syntyessä. Että pitää vaan löytää niitä hyviä yksilöitä. Siitä mä haluan aina palata vaan, kuinka tärkeä se on se löytää se oikea hevonen, eikä niin kuin nähdä, että se on ongelmassa valmennuksessa. Kyllä se on aina ongelma siitä, mitä valmennetaan enemmänkin kuin siinä valmennuksessa. Antero varmaan tietää enemmän, kun hän tekee tätä kuvauksia, mutta mä en ole koskaan ikinä yhtään varsaa kuvauttanut kasvuraa, kun varsaan kasvaa ihan varmasti sen 3-vuotiaaksi, ehkäpä 4-vuotiaaksi asti. Sen pitää vaan, niin kuin, että se on terve, että se tuntuu freshiltä, kun sä ajat sillä, eikä vaivane. Ja kyllä ne varsat joskus voi olla vähän kankeita alussa, mutta jos ne lämpenee hyvin, niin mä aina sanon, luettelen, että nämä on niitä kasvukipuja. Ja jatketaan sitten, treenataan näiden pienien jäykkyyksien yli vaan. Et mun mielestä se on kaikista tärkeää, että ne pysyy liikkeessä koko ajan, eikä se ei lopeteta sitä niiden treenaamista. Kun mun mielestä se, että kun niitä treenaa koko ajan, se kasvaminenkin on paljon tasaisempaa. Meillä harvemmin tulee semmoisia hevoja, että ne on kasvupyrähdyksiä, vaan ne on tosi tasaisesti hitaasti kasvaa niin kuin edes takaa. Et ei tule semmoisia, että ne olisi yhtäkkiä takakorkeita hirveästi tai muuta. Eli kohtuu treenaus koko ajan. Mun mielestä se on niin kuin se tärkein varsan kehitykseen. Ja ihan varmaan ne kasvaa koko ajan, mutta siinä pitää sitten vaan tuntea, että sä pysyt siellä rajan oikealla puolella siinä treenauksessa aina, että se ei ala vaivaantua se hevonen. Se voi olla vähän jäykkä ja joskus vähän semmoinen, mutta jos se vaan lämpenee hyvin joka päivä ja tuntuu, että siitä ei tule mitään ongelmaa, että se paheni se tilanne, silloin se pitää jotenkin lopettaa, jos se vaan kerta kerran jälkeen tuntuu, että tämä menee huonompaan suuntaan, silloin pitää vielä peli poikki ja tutkia se ja antaa sitten se tarpeellinen aikaiselle taas palautua. Että tämä kehittyy eri aikaa. Kyllä meilläkin niitä on semmoisia, jotka ei kestä sitä vauhtiharjoittelua kuin kaikki, mutta niille sitten palataan niin kuin pitkään malliin ja treenataan hitaampaa. Mutta koko ajan on liikkeessä, koko ajan. Mä en halua pysäyttää sitä valmiusta missään vaiheessa. Joo, tämä aikaisemmin tai joskus vuosia sitten, niin varmaan
paljon tuli semmoista niin kuin huonoa oppia valmentajille ja hevosenomistajille siitä, että tuota, käytettiin tämmöistä sanontaa, että ei ole kasvurajat kiinni, ei voi vielä reenata. Ja tuota, sehän tarkoittaisi ihmispuolellakin sitten, että vasta tuossa armeijan iässä uskaltaisi miehet ruveta juokseen, niin ei ne ihan ole kenialaisille pärjäisi, niin kuin ei ne pärjää nytkään. Eli kyllä se, tuota, kyllä se käytännössä varmaan hyvä kuvatakin on ja nähdä, että ne on auki, mutta ja nähdä ennen kaikkea, että onko sillä jotain sellaisia valmiiksi tulevia perinnöllisiä tai jotain muita kasvuhäiriöitä, niin okei, sen kun vaan. Mutta tuota, ei se nyt ainakaan siitä anna ohjenuoraa sille liikunnalle kauheasti. Et kyllä se liikunta on täytynyt alkaa jo paljon paljon aikaisemmin. Jos ei sitä ole pystytty järjestämään sille hevoselle sitä liikuntaa niin kuin laumaliikunnan muodossa jotenkin, niin sitten sitä pitää ihmisen auttaa. Eli niin kuin Tuomas tekee, että sit pannaan liikkeelle ne jo varsasta asti. Ja tuota, toi oli tärkeä pointti, minkä Tuomas sanoi, että hänestä tuntuu, että ne kasvaa tasaisemmin, kun ne saa treeniä yksivuotis- tai puolitoistavuotiaasta lähtien. Siitä taitaa olla pikkusen tutkimuksiakin ja usein se kasvupyrähdys nähdään jonkun katastrofin jälkeen, kun se hevoselle tulee joku ongelma, sanotaan vaikka joku paha infektio tai joku tapaturma tai tämmöinen ja sitten se menee tota vähän seisomaan pienemmälle liikunnalle ja ei, niin sitten se yhtäkkiä kasvaa hirveästi, on takakorkea ja sitten se on niin kuin, ettei sitä sitten taas voikaan mukaan liikuttaa. Kyllä tällaisia näkee, että jos tuossa on, tuo olisi semmoinen jonkun opiskelijan tutkimusaihe tota, mennä ottaa muutama talli, jossa on erilaiset valmennuskäytännöt varsoille ja katsoa, miten ne kasvaa. Ihan mitan kanssa säkäkorkeus ja lautaskorkeus. Koska jotenkin voisin kuvitella, että siinä on perää, mitä Tuomas sanoi siinä, että ne kasvaa tasaisemmin, kun ne saa myöskin tasaisemmin treeniä koko ajan. Mutta aloitettavaan, tämähän on puhuttu pitkään, joku oli se suomenhevosseminaarit kiersi ympäri Suomeen, niin sen viesti kaikille suomenhevosmiehille ja naisille oli se, että alkakaa nyt hyvänen aika liikutella niitä suomenhevosia, vaikka ne alkaa starttaamiseen vasta 3-vuotiaana ja useimmat vasta 4-vuotiaana tai 5-vuotiaana. Kyllä nyt on pakko liikutella aikaisemmin jo.